Me Julian kanssa tässä vaan istutaan sohvalla ja odotetaan. Mennäänkö kohta hoitelemaan tuikku vetokuntoon? No hei vaan! Lisää! Suuri hevostapahtuma. Suuri hevostapahtuma, joo. Tehän tuutte oikein joukolla, hyvä. Tuikun täytyy tottua tohon pulkkaan, kun se vähän kohisee ja pitää ääntä. Tuikkua lahjotaan nyt leivän palalla, että se saa peruspositiivisen vireen päälle. No niin, pääsit selkään hyvin. No niin, mennään pellolle tuossa noin. Niin siinä on hyvä vetää pulkkaa tai suksia perässä. Siellä on meillä rohkeat hiihtäjät. Oikein mäkihyppääjän näköinen. Eikö ne mäkihyppääjät pidä tolla tavalla niitä suksia aina tuolla olalla? Vaaran paikkoihin. Joo. No Fialla ei ole suksia mukana. Tämä on vaan ainoastaan nuorisot. Nuorisot. Nuorten laji. Me ollaan sponsoreita vaan. Okei. Ei mitään harrastaa. Siellä ne vaeltaa. Kaikki menee hevosen perässä. Tuikulle vähän motivaatio leipää vielä. Siitä nyt tuli Julian kaveri. No niin, siinä lähti ensimmäinen. Voi tulla vaikeuksia noissa mutkissa kyllä. No niin, nyt lähti. Julia, miten onnistui? Se oli hyvää ja hauskaa. Se pysyy tosi hyvin hienosti siinä kyydissä. Joo. Ja nopeasti meni. No, tosi hyvin. Kuka on seuraava? Alisa sitten suksilla. Onko tuikku hyvin nyt jo lämmennyt hyvässä vireessä? On vähän jännittynyt. Joo. Kyllä se mutta aika tasaisesti meni kyllä. Hyvin se meni ja tasaisesti. Joo, kyllä mä huomaan, kun mä istun täällä selässä, niin mä joudun pidättämään sitä koko ajan vähän. Hyvä tuikku, sä menit ihan hienosti ja tasaisesti. Nyt lähtee Alisa. Muista Alisa, katse eteenpäin. Muista aina mutkassa kääntyä, sitten polvet joustaa. Hyvä. Just tolla tavalla.
Sehän meni hienosti. Tuikku menee tosi hyvin kyllä, että tasaisesti oli tasainen vauhti. Joo. Hyvä tuikku, hienosti meni. No niin, nyt lähtee Helen sitten liikkeelle. Äsken meni Alisa. Aluksi hitaasti. Zoomataan vähän lähemmäs. Kaatui. No niin, nyt lähti taas. Tipahti. Ei se oikein onnistu. No niin, sehän meni hienosti. Ja nyt sitten vaan takaisin talliin. Viedään Ferrari talliin ja lähdetään kotiin. No niin, tuikku saa sitten iltapalan, kun äsken oltiin hiihtämässä ja tuikku veti uskollisesti, niin nyt sitten on palkinnoksi puuro. Voisit tehdä puuro, jos he laittaa vettä. Tuikun puuro on tänään vähän kuivaa, ei ole vettä siinä ollenkaan, mutta hyvin maistuu.